Kouvolan sotaveteraanien perinnetiedon keräystä haastattelukertomuksien muodossa. Kertomuksen nauhoittajana Pirjo Pekkola. Tänään on kesäkuun 4. päivä 1998. Aloitamme Aarne Niemen omalla vapaalla kerronnalla omakohtaisista kokemuksista Suomen armeijassa ja mukanaolosta sotiemme eri vaiheissa. Kysyisin aivan ensimmäiseksi. Talvisodan alkaminen tapahtui kokoontumisella Savitaipaleelle ja liikekannallepano tapahtui 14.10.1939. Miten kaikki alkoi? Se tuli se oli siitä kaikki kiinni, kun tuo sotilaiden sen määräys, että jos tulee lähtöä, niin se täytyy lähteä silloin. Tulee sellainen käsky, että on lähdettävä sotaan. Sitten ei saa laistaa ensinkään, että se täytyy lähteä sinne tai muuten joutuu sinne vastuun, jos ei ylkää sen sana. Joo, eli se oli niin kuin kun se määräys aina annetaan, niin silloin miesten täytyy aina valmiina olla melkein vaikka yöllä, pimeällä lähteä. Näin on. Ja sitten kun tätä liikekannallepanoa isommilla joukoilla suoritettiin, niin etulinjoille kun siirreltiin kuka minnekin. Ja tässä oli tästä toiminnasta, mikä oli sinne muonan kuljettajana etulinjoilla. Niin. Ja tämä on tapahtunut silloin, kun on alkanut tämä sotatapahtumat. Eli täällä on nämä sotataisteluiden osallistumispaikat. Oliko tämä Pällillä aivan ensimmäinen paikka? Se oli Kyyrölä. Kyyrölä ylös sinne ensinkään. En muistanut sanoa, että Kyyrölä se on se oikein se linja, etulinja, Kyyrölä. Joo. Eli täältä puuttuu nyt varmaan tästä näin, kun nämä on nämä vain taisteluiden osanottopaikat. Niin Kyyrölä on kuitenkin ollut ensimmäinen paikka. Niin, se oli ensimmäinen paikka. Ja sieltä lähdettiin näitä kuljetuksia suorittamaan. Niin, kyllä. Ja sitten nämä kuljetukset oli tätä etulinjoilla tätä muonaa, joka paikkaan, mihin miehet tarvitsi ruokaa, niin sitä suoritettiin, sitä kuljetusta. Oliko nämä kuljetukset pääasiassa hevoskuljetuksia? Oli hevoskuljetukset, koska siellä oli kuitenkin tila ja siellä voi mennä hevosen eteenpäin. Ja se on parempi taas, se kantaminen on ollut aika hankala sellaisen. Joo. Kuitenkin semmoinen kilometrin verran on sitten keittopaikasta niin linjoille. Joo. Eli kun tätä kenttäkeittiöt keitti ruoan, niin sitten se pakattiin sellaisiin astioihin, että pystyttiin kuljettamaan. Niin, pienimpiin astioihin. Kyllä, joo. Ja sitten tämä, että kun nämä oli nämä taistelut alko todella, niin sitten ne oli aika hankalia varmaan ne kuljetusmatkat. No se oli kyllä hankalaa silloin, kun ei tiennyt milloin se tykistö tuli ainoana kovempaa. Että koitettiin sitten kuitenkin, kun ruoka oli valmissa, niin ettei se päässyt sitten taas jäähtymään. Että se oli lämmin ruoka saatiin sinne linjoille, sinne asemaan. Minkälaista se ruoka oli? Oliko se tällaista aika usein keittoja? No, se oli keittoruokaa eniten. Hernekeittoa ja sitten perunakeittoa. Ne oli se kaikkein helpoimmin kuljetettavia. Niin, pitää lämpimänä. Niin, lämpimänä. Se on sellainen kuljetusastiat erikseen, mihinkä sen ne laitettiin. Että ne koitettiin pysyä, että siinä pysyisi kauemmin lämpöisempään. Niin joo, entäs siellä tietysti oli leipää, mutta sitten miten saiko siellä mitään juotavaa sitten näin? No juotavaa, minä muistan sitä, mutta on tärkeämpää, kun sai tuot syömistä. Se on kaikista tärkeää. Juomalomma sitten kyllä, sitäkin koitettiin tietysti
Ja vesi oli ainakin yksi, joka oli niin, hyvä. Vesi on, mm. ja sitten se pitäytyy etsiä se vaikka vesi, tai kunnon vettä, ettei siellä ole mitään myrkkyjä laitettu. Niin, eli vesi on juomakelpoista. Niin, juomakelpoista. Ja mitäs näin sitten nämä niin kuin leipä ja tällaiset, niin kuin, oliko siellä mitään sitten lisukkeita? No ei se ollut, siellä ollut, ne sanoo vaneliksi sitä. Vanikkata. Vanikkata, se on niin, että se on näkkileipää. Ja se on aika vahvaa, se on rukiista tehty ja kun sen rokan kanssa niin söi, niin kyllä nälkä läksi. Kyllä varmaan, se oli ihan erilaista kuin nykyinen tämä tällainen vehnäjauho ruisleipä, jossa on liian paljon valkoista jauhoa. Niin on, siinä on, siinä on oikein. Niitä nostetaan niin valvottavasti, että se ilmaa täys, kun ne leivotaan nyt nykyisin. Hiivaa paljon. Hiivaa ja mitä leivontajauhoja, mitä ne on. Valkoisia, aika paljon käyttävät ohraa ja kauraakin. Niin. Ne nyt tietysti ehkä, mutta vehnäjauho tekee leivästä liian sellaisen hepposen. Niin, ja sitten kouraa puristaa sen palasen, että siinä ei jää paljon muuta kuin ilma väliin. Näin on. Entäs sitten, kun nämä miehet, kun ne oli siellä itse, tietysti kahvia keittelivät, miten keittelivät? Kai se oli sitten joku tällainen avotulella keittely, mutta kuljetettiin sitä kahvia rintamalle? No sitä ei kuljetettu yleensä, niin en muista kahvista yleensä. Se oli aina ruoka? Se oli ruoka vaan, mikä vietiin sinne. Ja miehet oli tyytyväisiä, kun no kyllä, varmasti saivat aina suuhun pantavaa. Sota vaati aina energiaa kovasti. Kyllä, mitä oli. Paljon liikkumista ja sitten tietysti tämä, kun aseitten kanssa liikuttiin maastossa, joka oli raskastakin, niin. Joku jo pelkkä kivääri saattoi painaa aika tavalla. Niin. Ja mies täysreppu selässä, niin. Kivääri olkapäällä, niin vaati kunnon pois sieltä. Olkapäällä. Ne oli vähän, aseet taisi olla vähän semmoisia vanhanaikaisia. Ja tietysti tämä aseistus oli tämä henkilökohtainen, taisi olla tämän sotilaskiväärin ainoa, joka... Isommat aseet oli sitten nämä, kun ne kuljetti näissä porukoissa. Sitten kun päästiin siviin, niin minä en muista yhtään, että mihinkä se kivääri jäi, kun minä toin Mikkeli yhden auton ja minulla on selän takan iskuimen takana sellainen tila, niin se on se kiväri siellä. Ahaa. Ja minä en yhtään muista, otinko minä sen mukaan Mikkeliin, mutta onko nyt missä hyvänsä. Löytyi kuitenkin, että jossain niin. Se täytyy olla. Aina oli kiire automiehen etenkin, sitten kun joutui automiehen töihin. Niin. Kun nämä maastosta pääsi sieltä hevosen ohjaksista pois, niin sitten tämä kun automieheksi koulutettiin. Niin. Ja sitten oli tämä autoilla pysty liikkumaan. Niin, kyllä. Se olikin varmaan se autoilla ajo, kun niitä teitä oli vähän huonosti, niin ne taisi vaan onnistua täällä Suomen puolella. Kyllä, että talven aika on ollut hyviä, ne tiet kun jääty ja se höylättiin tasaiseksi, mutta silloin kun ne tuli kelirikko, niin sitten siellä oli tietämistä, että miten siellä pääsi eteenpäin. Eli auton oli vaikea liikkua. Niin, se on vaikea. Sitten yksi on sellainen paikka, missä on tehty suon yli käsivarren paksuisista tällaisia virukkaista muista tehty. Ja sitten semmoiset parrut ensiksi alla tien päälle laitettiin se, ja se on sellaista hytkytystä, kun ensin. Se sai oikein kunnon rytkytyksen. Niin, se etureservi, kun oli jäykät, niin se hyppii pää kattoo melkein siellä. Niin, eihän niissä autossa ennen vanhaa ollut kunnon nämä jousetkaan. Niin, ne oli niitä vanhanaikaisia just. Oliko se niitä pieniä kuorma-autoja, sellaisia, jossa on kuitenkin lava, jossa sitten kuljetettiin tavaroita? Oli, se on semmoinen nyt tavallisen kokoinen kuorma-auto, mikä on nykyisikin. Mikä sen auton malli oli silloin? Se oli Ford-malli. Aina oli portteja nämä ensimmäiset kaikki. Ja häkäröinti on kanssa varustettu. Mikä se sitten oli? Se jotain sellaista puupilkettä vai jotain? Pilkettä. Siinä ei saanut olla tervaa eikä tuohta yhtään siinä pilkkeessä. Se olisi uurannut sen moottorin toiminnan, jos se tuohiterva olisi päässyt sinne koneeseen. Mitä puuta se pilke oli? Se oli koivua ja... Kaikki semmoista lehtipuu kelpasi, mutta ei pihkapuuta, mitään puusta eikä mäntyä. Ahaa.
Eli se piti aina olla sitten se polttoaine, niin hankkia sitten sellaista paikoista, missä oli just todella joku. Kelpasiko siihen leppä ja pajuno? Kaikki kelpasi, leppäkin kelpasi. Siinä ei ollut sitä tuohta niin paljon, että se on erinäinen kuori kokonaan. Oliko se hankala saada se polttoaine tähän autoon? No ei se ollut mitenkään. Tarpeeksi laitto reisuun läksi, että tarpeeksi laitto niitä pussia mukaan, että se riittisi sillä matkalla. Niin, eli se oli vähän sellaista, että jos vahingossa otti liian vähän kuljettaessa sitä, niin saattoi auto jäädä jonnekin tien päähän. Se on kyllä, jos ei pitänyt huolta siinä. Kyllä aina minulla kyllä riitti joka kerta. Ja jo Joensuuhunkin aluksesta monta reisua ja tuota. Ja se otettiin sitten mukaan ja kyllä sitten Joensuus sai sitten kuitenkin pilkettä, jos on sattu, että niin, että jäi niin vähälle, että se ei riittä. Aina tuli joku apu sitten. Niin. Eli siellä oli sitten näitä tällaisia hyväntahtoisia ihmisiä, joilla oli puuta omassa varastossa. Niin, kyllä. Aina joku auttoi siinä kyllä, mielessä. Kyllä, sekin noit semmoiset yksityiset, niin teki sitä pilkettä, mutta niitä oli semmoinen tehdas, mikä nyt oikein valmisteli. Ne kelpas kaikki, mitä yksityinenkin pystyi valmistamaan, niin kun ne vaan koivusta ja tai leppää tai jotain semmoista. Kyllä. Se on aikamoinen asia, kun tuo oli, nyt ajattelee nykyaikaa ja ennen aikaa, miten ne on erilaiset toisiinsa verrattuna. Kun nyt laitetaan bensiiniä tai dieseliainetta auton tankkiin, niin auto liikkuu ties minne. Kyllä. Se puu oli ennen se kulkuaine. Niin. Että niin kuin hevonen söi heinää ja kauroja ja pystyi liikkumaan. Niin. Mutta tämä oli sitten tämä autojen lait aivan toinen. Sille ei kannattanut kauroja tarjota. Ei. Niitä hevoshommasta on yksi vitsi minun, kun se pitää kertoa. Syötettiin yhteen aikaan, kun ei ollut heinää eikä kauraa syöttää, niin selluloosa on sen verran jauhoja siinä, että se maistuu vähän, että se on jotain kaurajauhoja, että mitä se syötte. Niin maistuu hevoselle. Niin talli vääpeli, sitten rupesi poikia, että pitää hevosia jynsätä, niin ne. Yksi sanoi, että ei paljon jynsätä, että rupeaa pahvit näkymään. Se oli kyllä aika hyvin sanottu. Sillä jos oli sellaista keinoruokaa hevosellakin, niin kyllä se voi olla, että sieltä alkaa pahvit näkyä. Nämä on vähän kummallisia nämä. Mutta kyllä se luonnon oli jokin, eli hevonen, niin kyllä sekin aika ihmeellisillä eväillä taitaa pärjätä, että siinä tulee aina mieleen jotain. Kun aikanaan kotiutus tapahtui talvisodasta, 20. päivä toukokuuta 1940 ja alkoi välirauhan aika, niin miten silloin sitten välirauhan aika tuli mitä silloin tuli tehtyä? Silloin lähdettiin vapaaehtoisen linnoitustöihin Miehikkälä kesällä 1940 rakentamaan salvalinjaa, panssariesteitä. Majoitus oli ja ruokailu sekä maksettiin palkkaa. Työ oli louhintatyötä ja linjan rakentamista pääasiassa. Työ päättyi, kun tuli määräys jatkosotaan Vähdästä. Silloin kun jatkosota alkoi ja liikekannallepano tapahtui 21.6.1940, eli kesäkuussa, ja teidät sitten koottiin taas Mäntyharjulle ja Mäntyharjulta tehtiin siirtoja ja siirrettiin HTK:hon Aunukseen. Niin minkälainen tämä sitten oli tämä Aunuksen siirto ja mitä siellä sitten tapahtui? Mentiin junan Joensuuhun ja sitten Joensuusta mentiin sitten jalkapatikassa, kuka sai minkäänlaisen kyyvin, kun autoja liikkui, niin Joensuusta mentiin ihan vaan luonnon armoin, että siellä ei ollut kuljetusta minkäänlaista erikoista. Kuitenkin porukka pysyi kasassa, vaikka sillä tavalla mentiin. Niin joo. Aunukseen ja sitten Aunukseen se majoittui se henkilötäydyskeskus ja
minä joudun sitten sieltä, kun tämä minun homma, autohomma on, niin tultiin yöllä kysymään sieltä OTK:sta, että onko automiehiä, jolla on ajokortti, niin yksi ainoa on se, minä olin yksi, joka, ainoa, joka pääsi siihen autohommaan sitten tähän toiseen sotaan. Niin, eli näitä autoajokortteja oli niin harvalla niin, henkilöllä. Niin, sillä tavalla. Niin. Se onnistui silloin se kuljetustyö sitten, eli auton kuljettajan paikka avautui niin, siinä. Kyllä. Ja sitten tämä oli sitä, että kun täällä oli tämä siirto, oli se esikuntakomppanian, 4. armeijakunnan esikunta, niin sielläkö se oli sitten kaikki se autotyö tapahtui? Niin, se osittain tapahtui sitten, näitä suurimmaksi osaksi. Se on siellä ajettiin yöllä kuriripostia, päämajastun päivällä kuljetettiin henkilöautoilla, me ajettiin sitten häkäautoilla sinne linjoille, kun niillä oli parempi liikkumamahdollisuus näitä häkäautoilla, kun bensa saattoi loppua, jos ei se ollut varautunut siihen. Niin. Autot oli vähän erilaisia. Niin. Kuitenkin tämä niin sanottu vanhanaikainen malli, se häkäpönttö oli liikkuvampi ja parempi. Ja varmaan tietkin, kun oli hankalia liikkua, niin sillä oli niin kuin aina sitten saatavilla sillä häkäpöntölläkin sitä lehtipuuta kyllä, polttoaineeksi. Kyllä, kyllä. Ja taas bensa, jos loppui, niin sillä autolla ei liikuttu enää metriäkään. Mäkipensaa kyllä on niin kuin varastossa, mutta sitä ei käytetty, koska se ei ollut terveellistä. Se olisi liuottanut sinne kaikenlaista ainetta. Siitä pitää nyt siitä häkäosta. Jotakin kertyi sinne niihin puhdistusaineisiin, tai niin semmoiset suorattimet siinä välillä oli. Mutta en minä koskaan paljon käyttänyt sitten sitä bensaa siinä joukossa. Niin, eli oli ainakin varmempi liikkua tällä niin, mallisella. Ihan, niin, kyllä se pelasi ihan hyvin, kun vaan muisti putsata ne pöntöt, mitä siellä on sellaista pönttöä, mikä piti putsata. Niin, niin eli ne oli aina samalla lailla kuin nyt bensa-autonkin on tämä öljynvaihdot ja tällaiset tehtävä, niin siinä piti puhdistaa nämä, että se auton moottori toimii. Niin. Kyllä. Joo. Kun ne niitä posteja kuljetti, oliko siinä sitten tätä, kun etulinjoille meni näitä kirjepostia ja sitten näitä tällaisia virallisia papereita, niin oliko ne minkälaiset ne kuljetukset sitten? No se oli kuriiriupseeri on mukaan, joka hoiti sen postin sitten sellaisia paikkoja, mihinkä ne on käsketty viinä. Ja aina auton kuljettaja kuitenkin huolehti sitten, että autolla niin, pääsi joka paikkaan. Kyllä, se oli mahdollista. Näin oli. Joo. Ja sitten tämä, että kun se oli jatkosodan osalta, tämä auto touhu oli kuitenkin tätä enemmän, niin kuin sanotaan, tähän armeijan kuljetuksiin perustuva. Ei ollut enää näitä muona kuljetuksia, niin kuin silloin talvisodan aikana. Niin, tämä oli sitten kaikki tällaista niin kuin virallista kuljetusta. Ja sitten mitenkä silloin, kun nämä kulki nämä niin sanotut isommat herrat sinne rintamalle päin, niin sattuiko siellä koskaan joku tällainen kenraalin kokoinen mies? No, siellä on kenraali, se on oma auto ja oma kuljettaja. Eli sillä ei ollut niin kuin koskaan mitään, ei että olisi niitä ei, nähnyt siellä ei ja joutunut kuljettamaan. Ne läksi omia, niin se omilla teillään ne meni ja tuovat pois ja ne otti selvää sitten linjoilla, mitä tarvii ja mitä ei. Ja joo. Ja sillä tavalla. Eli ne oli ihan, niillä oli omat henkilökohtaiset kuljettajat. Niin, ja varmaan Mannerheimilla oli adjutantit ja nämä mukana aina ja kyllä. Esikuntamiehet. Mannerheimiä en nähnyt siellä Aunuksen linjalla, kun siellä ei tapeltu niin paljon kuin tuolla muilla linjoilla. Niin, eli se on vapaa alue ja ne linjat pysyy sitten seiso paikallaan monta vuotta. Ainakin mitään on 2 vuotta ihan samalla. Kun se kesti kuitenkin tämä kokonaan, niin muistan, 3 vuotta. Kolme vuotta. Niin. Joo. Eli sitten tämä asemasodan aika oli sitä, että joukot oli kuitenkin niin kuin asemissaan. Valmiudessa, niin. Mutta siellä ei tapahtunut sit mitään muuta kuin, että se tartutti, että jos tuleekin se, että Neuvostoliitto hyökkää Suomeen,
Niin pitää olla heti valmiina sitten niin. Estämässä se hyökkäys. Niin, valmius piti olla. Kyllä. Niin. Ja tämä oli jo tähän perustu tämä kaikki sitten tämä toiminta siellä rintamalla, sekä etulinjoissa että sitten niin sanotusti siellä takalinjoissa. Niin. Sitten. Kuitenkin niin mitä. Ei sieltä miehiä päästetty lomillekaan varmaan. Niin, että. Se on hyvin vaikea se lomalle pääsy, että silloin kun on hiljaisempaa, niin silloin ei kyllä anto lomia sieltä kyllä, että saattoi päästä kotona käymään. Niin. Sitten kun itsellä oli auto, niin kyllä sitten vissiin sit päässyt niin kuin kuljetuksen puolesta itsekin kotona käymään, kun onnistui loman saamaan. Kyllä, kyllä näin käy. Saiko niitä autoja käyttää sitten omiin lomakuljetuksiin? Oliko se mahdollista no, armeijan? Kyllä se tietysti ei nyt ihan mahdollista ollut, mutta että jos joku pakollinen tilanne on, niin sitten voi saada sen. Joo, eli sitten tuota oli se, että tuota, kun tämä oli tämä lomien kanssa vähän se, koska niitä voi anua ja koska niille pääs, niin se oli vähän joskus sellaista niin, epämääräistä. Siinä on sellaiset ajat, että oliko se 3 kuukautta vai onko se 2 kuukautta se väli, että sitten jos pääs uudestaan, jos joku tärkeä asia on, niin sitten pääs kyllä lomalle siltä. Niin, eli oli joku tämmöinen esimerkiksi kotona joku tapahtuma, niin, että niin. Tuota, se oli mahdollisti sen loman anomisen ja lomalle pääsy. No, kun jatkosota päättyi ja tuli siirto Mikkeliin, ja Mikkelistä kotiutettiin 26.11.1944 sinne kotipaikalle Savitaipaleelle. Minkälainen työtilanne ja asuinmahdollisuus oli silloin kotipaikkakunnalla? Oliko se hankalaa? No, asunto on kyllä, mutta ei työtä ole. Työtä ei saanut mistään, kun jotka on tuolla osuuskaupan hommissa, niin niillä on töitä. Eli siinä oli aina se, että jos oli edellinen työpaikka ollut vakituinen, niin silloin oli mahdollista ehkä päästä samaan työhön takaisin. No sillä tavalla oli kyllä. Tuota, oliko tämä sitten sitä, että kun tämä karjalaiset, eli nämä siirtolaiset ja sijoitettiin, niin Savitaipallekin joutui niitä sijoittamaan? No, kyllä, kyllä niitä sijoittui Savitaipallelle aika paljon, ne sai hyviäkin paikkoja, toiset vaan varttuvat sitä aikaa. Niin, eli silloin kun sitten annettiin mahdollisuus karjalaisten lunastaa joku asuinpaikaksi itselleen, niin Savitaipale joutui tekemään niitä alueenluovutuksia. Kartanokin joutui hajoamaan, kun siinä ei ollut kuin 2 vanhaa miestä, oli jotain tuomarmiehiä vielä, mutta ne otti niitä pois sen kartanon ja ne jakoi sen sitten tuota näille siirtolaisille. Niin, eli tehtiin niitä maaluovutuksia. Niin, karjalaiset sai oman niin sanotun kotipaikan takaisin tavallaan vähän eri paikassa kuin mihin olivat. Kyllä. Heillä oli se ainoa mahdollisuus, että valtio tuli tavallaan näillä tällaisilla aluejaoilla, että ne sai omat maapaikat jokainen, koska ne oli niin kuin väkistä joutuneet lähtemään sieltä sodanjaloista ja Karjala luovutettiin. Se on kyllä suuri operaatio on se karjalaisten sijoittaminen sitten tänne, mitä se on pitkin tämän länsipuolen Suomea, niin niitä on Vaasaa myöten ja sieltä tänne niin kuin Varsinais-Suomen alueelle aika paljon. Niin, että se oli se aika, että karjalaisia oli sentään, taisi olla 300 000. Iso määrä niitä oli. Niitä on paljon. Ja se piti kaikki nämä saada sijoitettua. Ja entä sitten, kun tämä kotipaikalla tämä työtä ei löytynyt, niin sitten piti muuttaa pois sieltä. Niin, minä muutin tuota, kun minä sain sen autopaikan, niin ensi Kausala. Kausala. Ja sitten Vuolenkoskelle. Se on niin sama iittiä kyllä. Niin, eli se linja-autohomma veti sitten Vuolenkoskelle, kun se sieltä lähti ja Kausalan kautta ajettiin Lahti. Niin, eli sitten oli tämä Tämä linja-auto omistaja, eli tavallaan pienen liikennöintiyrityksen omistaja, tämä Laurento. Laurento, niin hänellä on 2 linja-autoa ja toinen ajoi Mankalasta Kouvolaan ja toinen oli tämä, missä minä olin, niin se oli tuota Vuolenkosken Kausalan kautta Lahti. Niin, eli Lahti on. Päivä ihan kuin eestakaisin se kurva sen tien, niin se ei ollut mikään pikkuinen matka. Niin, sitten siellä on vielä vaaran tilanteita, kun on
vartioimattomia ylikäytäviä, missä juna meni. Ai niin. Täytyy olla niskat hyvin röyrät, katsella, että jää junan alle. Täytyy todella olla tarkkana. Ja siitä on täällä Viitin kirkon väylällä lossi, lossille aja. Mikä lossi siellä silloin oli? Se on Viitin, se on tuota, missä nyt saanut Kymetaan lossi tai joku sellainen. Aha, joo. Tuolla Kymetaan heti siinä Viitin kirkon, kun lähdettiin Vuolekoskelle päin. Niin oli vesistö ylitettävä, eli Kymijoki. Niin, Kymijoki, niin. Ja siinä ei ollut, nyt siinä on kyllä silta, mutta siihen aikaan niin se oli ihan vaan joka kerta niin vaan lossille ajettava, että renkaat ydis. Niin. Aina tuli näitä tällaisia, sanotaan niin kuin esteitä tänne matkan varrelle. Niin, siellä tuli sellaisia varttumisia niin sanottiin sen lossin takia. Joo. Kuinka pitkä matka oli silloin tämä päivittäin ajaa tämä Vuolenkoski, Kausala, Lahtimäen? Se on 160 kilometriä eestäkäsi. Että ei mikään pikkuinen matka. Niin, siinä päivä meni ihan reilusti. 4 aikaa oltiin perin sitten taas. Ja taas aamun 6 aikaa lähdettiin seuraavana. Se on todella aikainen herätys aamulla. Kyllä, ja siinä oli ihan häkäpönttö vielä pitkän aikaa siinä linjahommassa. Sen takia minä sen paikan sai, kun minä sanoin, että kyllä minä häkäpöntön osaa putsata. Eli se oli, niin. Se oli sitten se hyvä se autonkuljettajan työ, niin. Joka siellä, tuli siellä rintamalla aikanaan. Niin, se oli ihan oppia kaikki, mitä siellä sai siellä linjalla. Niin, eli ne kuljetusvälineet ei muuttunut miksikään, vaikka tuli siviiliin no takaisin. Ei, se on monta vuotta, no vissiin ainakin pari vuotta ajettiin häkäpöntölle, ne kun pääsi bensiiniä saamaan. Niin, pulaa oli kaikesta. Niin. Kun se elämä piti aloittaa kuitenkin. Niin, sellaista se oli. Silloin, vaikka oli pula-aika, niin tuli kuitenkin perheperuste. No oli, juu, se oli perheperustettiin. Vaimo löytyi. Niin, vaimo löytyi. No siinä sotatantereen, että se vaimo löytyi. Oliko hän tällainen... Se on ruokalassa hommissa. Joo. Olis teillä kirjeenvaihto oikein? No vai? Ei pahemmin, ne oli lähekkäin ne paikat siihen, me rehvattiin silloin tällöin. Näittepä melkein päivittäin. Niin. Eli se oli tällainen helppo niin. Tapaamis. Oli. Paikka. Lähempää, kun meillä on paikat, no kuuluu armeijakuntaa, kuultu se. Se ruokala kuului armeijakuntaan, meidän porukka kuului siihen armeijakuntaan, niin me oltiin aina kun lähet, kun me oltiin kuljetusporukka, niin me oltiin aina kun lähet. Joo. Entäs vaimo, tykkäs hyvää vaan, kun pääsi no niin. Miehensäkään samoihin leipiin. Entä työ, kun alkoi tuntua siltä, että siellä taisi olla aika raskasta siellä Vuolenkoskella se linja-auton kuljetustyö? Se on kyllä tosi juttu. Moni luulee, että se on helppoa työtä, mutta se on ihan kaukana siitä helppoudesta. Siinä joutui väli torkkumaakin kesken ajoa ja pelästyy, että nyt menee mettään. Eli työpäivät oli pitkiä? Pitkät päivät oli niin. Se on 6-4 asti siitä tullut. Ai joo. 12 tuntia vissiin ajoa. Ja olisi kuitenkin pitänyt vielä jaksaa kotonakin jotain. Niin, tehdä. Kyllä se näin oli. No entä kun sitten siellä huomasitte, että voisi muuttaa pois, niin minne päin muutitte? Täällä on Kouvolassa lehti-ilmoituksen, sitten on talonmiehen paikka ja minä sitten laitoin paperit sinne ja se veti kiinni sillä tavalla, että me saatiin asunto sitten siinä samassa yhteydessä ja se elämä jatkui sitten taas niinku vähän helpommin. Entäs vaimo? Mites hän? Oliko hän kotona ihan lasten kanssa? No, hän on meillä on ollut kuin yksi tytär vaan ja sitten se on nyt jo aikuinen sitten melkein. No ei nyt ihan aikuinen vielä ollut, mutta on kuitenkin vielä perheessä mukaan. Joo. Oliko vaimo vieraastyössä vai? No hän on tässä nyt loppuvaiheessa niin tuolla fokoksen siellä autokorjaamon siivoamassa. Niin, eli työtä löytyy. Työtä on kyllä siellä. Sitten se joutui pois lähtemään, kun ne alkoi sitä rationalisointia hommata, että niitä vähennettiin niitä ihmisiä pois työpalkut niin paljon kuin vaan suinkin voi.
Niin, siivoojatyökin. Joutui lähtemään siitä, sitten vähän otti siitä nokkaansa ja sehän joutui sairaalaan vähäksi aikaa, mutta kyllä siitä selvisi. Joo, eli se oli tuota, niin. Tuntui pahalta, kun niin, laitettiin työstä pois. Ei, kun mitään hätää ei ole kuitenkaan ollut. Hän sitä mieltä, kun sai palkkaa, että palkan tulo loppui ja se otti niin katkena sen, että se oli ihan ihme, että se sitten selvisi kuitenkin. Joo. Tätä talonmiehen työtä kuitenkin, se no sitä, oli hyvä. Sitä riitti ja sitä on semmoinen lama-aika vielä jossakin vaiheessa, niin en minä tiennyt lamasta mitään, minulla on töitä niin paljon kuin me jakson tehdä. Niin, eli ei se talonmiehen leipä ainakaan mikään kapea eikä niin. Sillä lailla huono ollut. Että ei, se on. Kyllä sitä riitti. Se oli ihan mukava ja sitä sai olla paikan päällä eikä tuolla rehdyllä tuolla matkan päällä aina. Niin, kiitän tähän loppuun vielä kertoja Aarne Niemeä. Kiitos.